Mun kilpahevonen saa jokaisen rankemman treenin jälkeen kylmäyspatjat jalkoihinsa. Mä oon tykännyt käyttää kylmäyspatjoja sen takia, koska näillä on haluttu kylmäysvaikutus sekä nämä on todella helpot ja nopeat laittaa hevoselle. Mulla on myös ollut käytössä nämä Hevarilta saadut kylmäyskinnerpatjat ja nämä on myös erittäin hyvät tonne Kinteren alueen kylmäykseen. Mä koen, että parhaimman kylmäystuloksen saa, kun käy huuhtelemassa hevosen jalat ennen kylmäyspatjojen laittoa. Ja mulla on aina ollut kylmäyspatjat vaikuttamassa puolesta tunnista tuntiin. Nämä on myös todella kestävää materiaalia, joten ne uskaltaa jättää hevosen jalkoihin vaikuttamaan, vaikka hevonen on karsinassa vapaana.